Se on tuo ruskias. Se ei käynyt aivan vieressä, mutta se kattahti siihen. Juu. Elikkä nyt se meni. Elikkä se tiesi, että se on siellä. Mutta se päätti, että tutkitaan vähän tätä maisemia nyt kauemmin. Ja jos tuo ihminen ei olisi sanonut mitään, niin kyllä se olisi tuonne mennyt. Mutta se tutkii tämän ympäristön ensin. Onko se Päivi vielä johonkin lymyssä? On joo. Joo. Onneksi se oli tämä sateisuus. Tuo häntä. Ja lähtee laajentamaan.